No niin, 7:42 oli se kello nyt. Ja tuo. Ja. Mä lauta täällä tuulee. Siis mä kävin tallissa heittämässä äskettäin vaan johdo. Ja siinä aikaan tää rupes sataa lunta. Ja se, että täällä tuulee aivan helvetisti. Vittu, täällä on kylmä. Ei se, että suomalaisen kuuluisi kestää tällaista pientä kylmyä, mutta mä olen vanha mies, en mä tämmösiä saatana enää kestä. Perkele! Tää on ihan normaali saa. Ei yhtään mitään erikoista. Ja toi... Jostain hyvää haetaan. Mä löysin täältä autosta, koska mulla on aivan jumalaton jano ja jumalaton pääsärky. Mä löysin täältä autosta pullon vissyvettä, joka ei pihahda yhtään. Ja... joka on sit aivan Kristuksen vanhaa. No, ei oo janoa enää, nyt on vaan pahama kuin suus. Mä yritin elämäni ensimmäistä lumilyhtyä, mikä näyttää nyt tällä hetkellä lähinnä joltain kolmosluokkalaisen neliraaja halvauksen omaavan lapsen tekosilta, eli tää mun post-apa perkele maailmanlopun ikluni ei näyttänyt kauhean hyvältä. Joten mä yritin sit jotain vähän vahvempaa. Mä ajattelin, että no mun lumilyhtöni on sit tää kuivausrumpu. Mutta tässä tuulessa kynttilän sytyttäminen on sit ihan sama, kun sä yrittäisit kertoa oikeaoppista vitsiä vihreitten puoluekokouksessa. Jotta, koska mä en saanut tehtyä mun lumilyhtyyni, niin mä pistin sitten saatana vanhaan kuivuriin. Helvetti, sitä ei tuuli saatana sammuta. Perkele. Fui! Haise pahalle! Selvä teki, seuraavakin joulu on peruttu, mä lähden kotiin. Vittu, mä olen jo kotona. Tää homma kusi niin äkkiä. No niin, kello on jotain 7:30. Sanotaan näin, että... No niin, joko se nyt kohdistaa, jes. Se oli sit melkein ihan sama, että kolasinko mä tässä yhtään, niin kuin mä vähän epäilin. Ja tuo... Ja kun naapuri yrittää tulla tuiskees, niin tuo... Niin. Sitten ei ollut kirjaimesti vittuakaan mitään hyötyä. Nyt on lunta tullut sillä, että nyt on autokin lumes ja matusvarrella saatana paha mieli. Kattelin siinä, mä olen 2 tuntia raivannut pihaa auki, että mä sain yhden auto irti, jotta mä sain jätkän tuotua päiväkotiin. Ja kuoleman vankkurista ei mennyt pelkää puolimainen ovi kiinni, koska se on saatana jäässä. Joten, koska lukko sulla ei tehonnu, WD-40 ei tehonnu, ja mulle aikaa tämmöseen bullshittiin, niin minä laitoin sitten liinalla oven kiinni. Se pysyy sen verran, että lumi pysyy ulkona ja lämpö pysyy sisällä, koska aivan sama. Ei jaksa kiinnostaa. Ajattelin, mä lyön seuraavaksi munaluukko tohon saakeli oveen. Ja nyt matka jatkuu, koska mulla on vielä pihaa aurattavana, koska mä rakastan talvea aivan hitosti. Herra siunaa. 13 astetta pakkasta, saatana. Ei oo helppoa. Jee. Ei mulla vielä kylmä ollukkaan.
Auton lämpötila ei ole noussut vielä yhtään mihinkään. Saakeli. Ja persegrillikkää ei toimi, koska vastukset on rikki tai sulakkeet on rikki ja takalasi lämmitinkään ei saatana toimi syystä, jota mä en tiedä. Mä voin sanoa, että täällä on vähän hiljasta. Yksikään naapuri ei ole pihalla. Miinus 23 ja plus 17 sisällä. Ja tosiaan en ole pistämässä saatana lämmitystä enempää päälle, koska se on saatana plus 200 € sähkölaskuun ja vittu kiitoskirje saatana sähköyhtiöt, niin et fuck them, saatana. Joo. Fuusio on jäässä ja niin on kyllä tämäkin jäässä. Mikä nyt ei ole saatana jäässä täällä pakkasaa. Siitä aukee ovi ja se menee jopa kiinnikin. Noni. Sitten otetaan sitä. Tää niinku pysy melkein suoran tää johto, tää on vähän jäässä. Niin oli kylmä, että kun meidän hullu kissakaan ei tullut saatana pihalla. Helvetti. Jaha. Mikä nyt tää kylmyys vähän tuntumaan? Tietysti joku voi sanoa, että onko Lapissa kylmempää? Mua ei muuten edelleenkään kiinnosta, kuinka mitä kylmä teillä on. Saatana, mulla on nyt jo kylmä. Mä vihaan talvea kaikissa sen vitun muodoissa. Mitä muuten vihaan talvea. Mä en halua, et saatana ikinäkään tulee enää talvi. Mun viikset jääty. Helvetti mun viikset jääty. Tää ei oo kiva enää.